saatavilla on ollut alat vastaanottamaan. Selkittehän niin. Nyt siellähän niitä tulee. Ammu niitä vaikka liikkeestä. Ammu vaikka liikkeestä. Mitä häntä kun näkyy? Siellähän niitä tulee vaikka kuinka saatanasta. Eli sitä yksikään on tullut jotakaan. Ei se mitään. Vauhtia. Onko samoin teloa? Joo, jotka on toisia nyt teloja ampunut. Jenkki heavy-linjan tota... Huivi. Katuuko se selänä eskiin? Semmonen... Noin Jenkki Heavy Linjan, no onhan se ihan hyvä, jos meet M6 kautta, etkä niin kuin Jumbo Shermanin kautta sinne Heavy Linjaan, niin on se hyvä. Koska jos sä meet Jumbo Shermanin kautta, niin sä joudut ajaan Tier 7 Heavy Tankia 76 millisellä hernepyssyllä. M6 pystyt sentään saamaan 90 millisen tyki. Kyllä se on ihan hyvä linja. Oho. No niin pojat. Tulkaa. Tatu, vauhtia. Tatu, missä sinä olet? Tulossa takaa. Eli kaukana. Elkki lähti vissiin kiertä. Voi viulta. Katu on taas jos se tullut. Ei. Arvaa pelottaako. Ja silloin stock tykki vielä. Kituu mällipäiset teet on vähän jo ehtiä. Jumilis. Still on the kills. Vittu lait se tappoja parasta vielä pituu lukkara. Mä menen tänne eteenpäin. Joo, mene sinne. Tatu, helkättiä kohti vaan, helkättiä kohti vaan. Samu vitun lusmu, sulle tappoja vielä. Ei. Ei. Ei näkyä, kun äijä on tähän varastunut ne kaikki. Mennään ees. Se tulee kun Matilla on meiltä pois. Niin. Niin mulla voisi olla kaks, mutta ei sit. Tämä toki ei paska, että se on ihan pikku silkiin, mikä se tulet syntymät kerittynyt tässä. Kyllä se riippuu siitä, että tuleeko vihollisia edes vastaan ylipäätään. No vaikka tulisi, niin kerkee kaikki kohdassa. Hyvä Samu, taistin. Vitu ruukkari. Eihän tää Samu, minä tulen auttamaan sinua. Flänkkässä helkät. Tatu, nyt sinua tarvitaan. Aha, okei, ei tarvita. Niin hetseri, missä se on? Ei, sitä ei olisi näkyy. Älä vittu, Tatu ampuu minua. Angle the armor. Vittu. Hei, nyt loppu perkele. Angle the armor. Angle. Siellä on yksi vittu tullut tahtariiksi. Mä en mä sinä tahalla tehdä. Yksi fakkeri keksi. Vittu, se on tuolla talon kaukana. Se on ihan vitun, se on ihan vitun kaukana. Tälleen se tulee esiin. Se tuntuu, kun tuo Samu toki näyttää liian paljon vaan, ettei mä tällä sniper-modella, kun tässä on lipakka. Niin. Ei sinä näy, ettei voi syödä. Sliitin enemmän navorki kuin äsken. Toki toi ihan mahtavat. Nyt vielä tämmönen unelma matchmakerit tuli. Okei, Tatu saat valita tällä kertaa. Annan luvan valita.